Hyvä. Tallu menee heitti vain. Heitä se kolmonen. No niin, nyt sisään. Tallu! No niin, nyt heitä sisään. Mitäs valmentaja, onks ihan mukava? Aika tiukka. Onko? Mut eikö se ihan hyvä, että se on tiukka? Joo. Sitten aletaan pompottamaan. Ja koitetaan, ettei katsottais koko ajan palloa. Katsottais niin, että kaikki pystyis kattoo mua päin. Kohta ei kukaan pysty ottaa teet palloa pois, kun te pompotatte ne hyvin. Koitetaan vielä se huonompi käsi. Tai ainakin selkä alkaa tuntumaan. Muutaks, et syötä, syötä, juokse. Joo, juokse kovempaa, juokse kovempaa. Mä juoksen ihan täysin. Onks sä sanonut, että mä en pääse kovempaan? Voidaan vetää teille vaikka muutama heittoharjoitus, jos se kelpaa. Et pistetään jonot tälleen vastakkain toisiaan. Yksi menee siihen 3 pisteen viivan taakse. Pallo 1-2. Käännyt, heität. Sä meet hakee sun levypallon. Nyt sun vaara. Liikaa paineita vai?